kutsutaan Kirsi Piha, eli Ellukanojen perustaja, mahdollisuusviestintäjohtaja, puhumaan tänne vähän siitä, että miten tämä muuttunut maailma nyt sitten vaikuttaa muuttuneeseen viestintään. Ole hyvä, Kirsi. Kiitoksia. Joo, tämä on paitsi ajankohtainen aihe, niin selvästi myös sellainen aihe, joka herättää tunteita. Nimittäin yksi teistä, joka tuli tänne tänä aamuna, sanoi, että hän on 2 vuotta sitten kirjoittanut sellaisen blogikirjoituksen, missä hän kertoi, että natiivimainonta tuhoaa lähestulkoon kaiken, sekä journalismin että mainonnan. Joten katsotaan tänään, mitä mieltä me tästä ollaan. Tervetuloa myös mun puolesta ja Ellukanojen puolesta tänne tästä aiheesta keskustelemaan. Meillä on ollut sellainen tapa, että jos viestintään liittyy jotain semmoisia kiinnostavia juttuja, niin me mielellään kutsutaan erilaisia ihmisiä koolle ja keskustellaan niistä asioista, koska me uskotaan, että sillä tavalla me ymmärretään tätä maailmaa kaikki vähän paremmin. Ja mä toivon, että mä en ylitä mun aikaa, joten mä menen suoraan tähän. Mä ajattelin muutamalla kalvolla kertoa, että millä tavalla meidän mielestä maailma on muuttunut. Ja itse asiassa mä ajattelin, että mä kerron teille vaan, että mitä on tapahtunut, eli mikä se rytmihäiriö on, ja mä jätän sitten muille puhujille sen ratkaistavaksi, että mitä sitten. No, jos mennään muutamia tuhansia vuosia taaksepäin, niin voidaan sanoa, että jo silloin tiedettiin, että itse asiassa mikään muu ei ole pysyvää kuin muutos. Ja mä luulen, että tänä päivänä, kun me puhutaan vaikka organisaatioiden kanssa, niin semmoinen termi kuin muutosviestintä on jo täysin niin kuin vanhanaikainen termi. Ei ole mitään sellaista tilaa, mikä olisi muutostila, missä tarvitaan muutosviestintää sen takia, että itse asiassa se muutostila on ihan pysyvä. 5 asiaa on tapahtunut kuitenkin siinäkin, ja yksi on nopeus. Kaikki on selvästi niin kuin nopeutunut, ja se ei pelkästään johdu siitä, että me vanhennutaan ja se tuntuu siltä, että asiat menee nopeammin, vaan oikeasti on. Esimerkkinä Philip Seymour Hoffman, mun yksi lempinäyttelijöitä, joka kuoli muutama vuosi sitten, te ehkä muistatte sen, niin se, mikä siinä oli tosi jotenkin hämmentävää, oli se, että alle vuorokaudessa me tiedettiin, että hän on kuollut, toki. Mutta me tiedettiin myös, että missä se on kuollut kotonaan. Me tiedettiin, missä huoneessa se on kotonaan kuollut, kylpyhuoneessa. Me tiedettiin, mihin se on kuollut, huumeisiin. Me tiedettiin, mitä huumeita se oli käyttänyt ja niin edelleen ja niin edelleen. Me saatiin todella nopeasti, globaalisti kaikki se tieto, mitä siihen kuolemaan liittyy. Niin paljon, että 2 vuorokautta siitä niin mediassa esitettiin kokonainen niin kuin aikajana, ja me tiedettiin, että edellisenä iltana se oli käynyt 8 maissa ottamassa automaattista $1,200. Ja tämä kaikki siis todella, todella nopeasti. Eli meidän niin kuin tapa välittää tietoa ja kommunikoida tänä päivänä on todella nopea, koska me kaikki osallistutaan siihen. No, toinen, mikä on tietysti muuttunut, on määrä. Kaikkea on vaan ihan älyttömän paljon enemmän. Jos puhutaan viestinnästä, se tietysti tarkoittaa sitä, että kun näitä viestejä on ihan älyttömän paljon enemmän ja me törmätään niihin koko ajan, me ei edes huomata niitä kaikkia, suurin osa menee meiltä ohi, niin totta kai se tarkoittaa meidän toiminnalle jotain. Että meidän täytyy olla, jos miettii, että 30 000 markkinointiviestiä te tänä päivänä esimerkiksi kohtaatte, niin kun te menette illalla nukkumaan, niin miettikääpä, minkä niistä te muistatte. Ette kovin montaa. Mutta jokainen, joka teille lähettää sen viestin, haluaisi olla se, jonka te muistatte, kun te illalla menette nukkumaan. Ja se tarkoittaa sitä, että semmoinen niin kuin ylhäältä päin huutelu ei enää olekaan kaikkeen tunteenomaisinta, ja se ei tuokkaa teille ehkä sitä muistijälkeä, mitä toivotaan. Määrään liittyy myös se, että me tehdään valtavan paljon päätöksiä koko ajan, liittyen myös tähän, että meille tulee paljon viestiä, meille tulee hirveän paljon tarjontaa. Niin paljon, että kerrotaan, että Obama esimerkiksi ei valitse vaatteitaan, vaan sillä on samanlaiset puvut ja se ottaa aina aamulla sieltä yhden, jotta sitä ikään kuin kapasiteettia siihen päätöksentekoon ei siirtyisi tähän pukuasiaan, kun sillä on vähän tärkeämpiäkin asioita. 3. asia, mikä on selvästi muuttunut, on kontrolli. Ja viime viikolla Twitterissä käytiin semmoista keskustelua, mihin moni itse asiassa osallistui. Mä sanoin, että mä uskon, että tällä hetkellä viestinnällisesti, varsinkin viestinnällisesti, mutta ehkä muutenkin organisaatioilla ja yrityksillä isoin pelko on se kontrollin menettäminen. Ja me ollaan totuttu niin kuin yrityksinä siihen, että me laitetaan se mainos. Se mainos on ihastuttava asia, koska me voidaan maksaa siitä, ja se on just sen näköisenä, kun me ollaan maksettu. Se on just sen näköisenä, kun siellä meidän luovassa ideasessiossa me suunniteltiin, niin se näyttää just siltä siellä Hesarin etusivulla. Se on ihanaa, me kontrolloidaan se täysin. Ja sitten kun mitä enemmän me mennään niin kuin viestinnän puolelle, niin sitä vähemmän me itse asiassa kontrolloidaan sitä. Tiedote. No, me kontrolloidaan kuitenkin se teksti, mutta itse asiassa toimittaja päättää, mihin viitekehykseen se heittää sen tekstin, eikö vaan. Me ei kontrolloida sitä enää. No sitten, jos meillä on joku juttuidea tai me halutaan meidän toimari vaikka talouselämähaastatteluun, me voidaan saada se meidän toimari sinne talouselämään. Mutta jos te olette katsoneet vaikka talouselämän niin kuin näitä kansiotsikointeja tänä päivänä, niin voi olla, että se toimitusjohtaja ei ollenkaan tyytyväinen siitä viitekehyksestä, missä hän siinä kannessa on.
Siinä ei ole kontrollia, koska sitä kontrollia käyttää joku muu. Ja sitten kun mennään siitä vielä siihen, missä nyt ollaan, niin itse asiassa me kaikki käytetään sitä kontrollia, koska me tehdäänkin sitä vuoropuhellen tätä kommunikaatiota, eikä niin, että me ollaan pelkkiä vastaanottajia. Mä en käy tätä kovin syvällisesti läpi, mutta jos haluatte googlata, niin tämä on tosi kiinnostava. David Snowden, ei siis tämä vakoja Snowden, vaan professori Snowden, joka tutkii johtamista ja johtamiseen liittyvää mekaniikkaa ja dynamiikkaa ja tämän tyyppisiä asioita. Ja se on tehnyt tämmöisen nelikentän, mikä kuvaa tosi hienosti sitä muutosta itse asiassa. Me ollaan tultu tuolta niin kuin tiedetystä maailmasta, missä me ollaan tavallaan tiedetty kaikki syyt ja seuraukset on ollut tosi selkeitä, on ollut helppo toimia. Jos me tehdään näin, me tiedetään, että tapahtuu näin. Jos me ajatellaan Suomea, niin me voidaan ajatella, että vaikka Kekkonen on ollut sellainen aika, että kun Kekkonen sanoi jotain, niin sitten me tehtiin niin. Yrityksessä, jos johtaja sanoi jotain, niin me tavallaan toimittiin sen perusteella. Sitten me tultiin tuohon tiedettävään maailmaan, jossa tultiin tämmöiseen asiantuntijavaltaan, missä me ollaan vielä vähän aikaa sitten oltu. Ja se tarkoitti sitä, että hyvä, me ei voidakaan tietää kaikkea, mutta onneksi on asiantuntijoita, jotka on spesifisti tietää näistä asioista. Me voidaan kuunnella niitä, jolloin meidän ennustettavuus on taas helpompaa. Eli se syy- ja seuraushomma taas toimii. Ja nyt me ollaan itse asiassa menty tänne monimutkaiseen maailmaan, missä ne syy- ja seurausasiat ei olekaan ihan niin selkeitä. Asiantuntijat puhuu kahta eri asiaa. Sulla voi olla vaikka, niin kun, otetaan nyt esimerkiksi vaikka päivähoito, joka on tällä hetkellä muutoin niin kuin esillä. Niin mä muistan silloin, kun mun lapsi oli pieni, niin tuli niitä asiantuntijalausuntoja, missä toiset oli sitä mieltä, että jos se menee alle 3-vuotiaana tarhaan, niin se menee pilalle. Ja toiset oli sitä mieltä, että jos se menee yli 3-vuotiaana, niin siitä ei tule sosiaalista niin kuin ihmistä millään. Ja nämä on kaikki asiantuntijoita, jolloin tämä ei olekaan enää niin kuin selkeää, että no mitä tämä nyt sitten on. Ja sitten me tietysti pelätään kaikki, että me mennään tuonne kaaokseen, missä itse asiassa mikään ei enää pelaa. Ja siinä vaiheessa meillä ei ole enää minkään tyyppistä kontrollia. Ja jokainen meistä tietää, että vaikka tämä kompleksinen maailma tuntuu jotenkin kiehtovalta ja kiinnostavalta, niin meitä vähän silti kiinnostaisi olla siellä tiedetyssä, jossa kuitenkin meillä on jotain ankkureita ja meillä on jotain kontrollia ja turvaa. Neljäs asia, mikä on selvästi muuttunut, on valta, eli kuka sitä valtaa käyttää. 1999 tämmöinen Le Monde Diplomatique-lehden päätoimittaja, ATAC-liikkeen perustajajäsen, kun Ignacio Ramonet kirjoitti kirjan, joka suomennettiin itse asiassa Median tyrannia. Ja se oli minusta aika jännittävää, kun mä luin sitä kirjaa ja ajattelin, että ei tästä puhuta itse asiassa Median tyranniasta. Ja katsoin, mikähän tämän alkuperäinen nimi on ollut, niin se onkin ollut kommunikaation tyrannia, joka on ihan eri asia. Mutta 1999 siis puhuttiin Median tyranniasta. Mä luulen, että me ei tänä päivänä puhuta Median tyranniasta enää ollenkaan, me puhutaan ihan muista asioista. Mutta me edelleen puhutaan siitä, että se, jolla on kommunikaatiovaltaa, niin sillä faktisesti on valta. Ja itse asiassa tänä päivänä meillä kaikilla on se valta. Tekniikka, kanavat, kaikki tämmöiset on mahdollistanut meille ihan eri tavalla käyttää sitä kommunikaatiovaltaa. Jos meillä on tällä hetkellä vaikka jonkun yrityksen asiakaspalvelun kanssa jotain niin kuin rutinaa, niin me ei muuten rutista niiden kanssa, vaan me kerrotaan se maailmalle. Ja meillä on ihan eri tavalla silloin valtaa. Viides asia, mikä liittyy myös tähän samaan asiaan, on luottamus. Ja tämä liittyy ehkä vähän siihen asiantuntijavaltaan myös. Yle Uutisissa oli ehkä kuukausi sitten tämmöinen artikkeli, mä en tiedä, luitteko te sitä, missä oli tämmöinen ravintoasiantuntija ja personal trainer, itse oppinut personal trainer, kävi läpi tätä, että miten ihmisen pitäisi syödä ja mikä on terveellistä. Ja se oli hämmentävä juttu. Se oli hämmentävä kahdella tavalla, että kun mä olin lukenut sen, niin mä en ollut ihan varma, että kumpaan mä sitten kumminkaan luotan. Vaikka tämä ravintoasiantuntija perusteli kaiken tieteellä, se oli todella niin kuin vakuuttava, sillä oli erittäin hyvä rekordi ja se kuulosti tosi fiksulta. Ja tämä toinen puhui jostain intohimosta ja kaiken näköisestä semmoisesta niin kuin pehmeästä. Ja silti mä en ollut ihan varma, että kumpi niistä on oikeassa. Jos me katsotaan, mihin me luotetaan, niin me ei pidetä mainontaa luotettavana, mikä ei siis tarkoita sitä, että mainonnalle olisi vaikutusta, sillä varmasti on. Me luotetaan ansaittuun näkyvyyteen, eli me luotetaan siihen, että joku kertoo siitä asiasta meille. Ja eniten me luotetaan sitten siihen, jos joku kaveri sanoo jotain. Ja näistä me varmasti käydään tänään keskustelua aika paljon. Eli maailma muuttuu nopeammin kuin mihin yritykset on valmiita. Ihmisen huomiosta joutuu kilpailemaan tosi monessa kanavassa sellaisten vähän epäreilujen tahojen kanssa. Mainonta ei ehkä kiinnosta samalla tavalla kuin ennen. Ja se tarkoittaa sitä, että pienet toimijat on itse asiassa päässyt jotenkin nopeammin kiinni sellaiseen kommunikaatiovaltaan, mihin isompien on vaikeaa. Tuputuksesta mennään varmasti houkutteluun, tiedottamisesta, palveluun ja informoinnista siihen, että se säväyttää, että se on sellainen, että te muistatte sen illalla, kun te menette nukkumaan.
Ja se tarkoittaa sitä kolme asiaa. Ensinnäkin organisaatioiden tultava niin kuin ulos sieltä norsunluutorneista ja ajateltava asioita ihan eri tavalla. Tultava vähän niin kuin tuonne ostoskeskuksen keskelle ja kuunneltava ja keskusteltava ja vuoropuheltava meidän kanssa, jotta ne tietää mitä tapahtuu ja jotta ne osaa kommunikoida meidän kanssa oikein. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää mennä yritysten semmoista passiivisesta ajatuksesta, että me hallitaan jotain mainetta siihen, että me oikeasti aktiivisesti etsitään mahdollisuuksia, koska me ei faktisesti hallita sitä mainetta. Sitä ei voi hallita, vaan se liikkuu koko ajan ja se liikkuu itse asiassa meidän mielissä. Ja kolmas, mistä puhutaan sitten tänään, on se, että tarinalla on edelleen iso valta. Ja tällä hetkellä tietysti niin kuin monenkin niin kuin takia, monen asian takia, niin myös bisneslogiikan takia mietitään, että mikä on se tapa kertoa tarinoita tänä päivänä. Mikä se tapa on, joka on samalla luotettava, mutta toisaalta tuo sitä bisnestä. Onko se mahdollista edes yhdistää? Onko niin, että ihmisillä on medialukutaitoa niin paljon, että pystyy erottamaan? Koska totuushan on se, että me toivotaan, että niillä ei ole sitä, koska silloin siitä tulee ikään kuin sitä todempaa ja luotettavampaa. Siitä me puhutaan tänään. Kari Otakainen, kirjailija, sanoi jossain, että koko elämä on yksi kommunikaatio-ongelma, ja yrityksille voi sanoa, että tervetuloa tähän maailmaan, että kyllä, tämä koko maailma on yksi kommunikaatio-ongelma, ja me ollaan ihan eri tavalla kommunikatiivisessa maailmassa kuin koskaan aikaisemmin. Kiitos.